Moikka! Minä olen Amanda ja laskettu aika on semmoinen viikko ja tässä on Helina. Laskettu aikaa semmoinen 2 viikkoa ja tehtiin teille tämmöinen lyhyt kehonhuoltohetki. Ota ihan semmoinen hyvä asento. Tämmöinen vaikka lantiolevyinen seisoma-asento. Tuo kädet sinne lantiolle ja lähde pyörittämään lantiota. Hakee sinne sellaista syvää hengitystä mukaan, mikä itsestä tuntuu hyvältä. Ja vaiha suuntaa. Sellaisen pienen jännitteen pitää siellä keskivartalossa. Ja pysäytä sinne keskelle. Ota vähän leveämpi tämmönen aika leveä jalkojen asento. Varpaat kääntyy ulospäin sinne polven kanssa samaan suuntaan. Voit tuoda kädet taas lantiolle ja istua sinne alas vähän niin kuin semmonen, onko tää plie-kyykky? Hyvä, voit pikkasen kääntää häntää sinne alle. Ja taas hengitä. Ja suorista jalat. Mennään vielä kerran. Ja taas pieni hännänkääntö alle. Selkä on pitkänä siellä. Ja nouse ylös. Voit astua jalat sieltä yhteen. Siirrytään istuma-asentoon. Voit tuoda kädet sinne lantion taakse. Voit joko olla siellä kämmenen päällä tai sitten siellä rystysillä. Ja tuo jalat sinne eteen tämmöiseen, mitäs taas noin matonlevyinen jalkojen asento ja lähde tekee tuulilasin pyyhkiä liikettä puolelta toiselle. Vähän sen oman tuntuman mukaan, että teetkö semmoista isompaa liikettä, että meneekö polvet sinne kohti alustaa vai onko se liike semmoinen pienempi. Taas hae sitä hengitystä mukaan. Hyvä. Pysäytä sinne keskelle tuo jalkapohjat yhteen. Eli tämmönen niinku perhosvenytys. Pidennä sieltä selkää ja voit vähän taivuttaa sinne jalkojen päälle sen verran mitä hyvältä tuntuu. Ja taas hengittele, aika semmonen lempeä venytys. Palaa sinne ja tuu istuma-asentoon. Voit ottaa tämmöisen ristiistunta-asennon ja vähän availlaan sieltä tuo liikettä sinne meidän kylkiin. Lähde liikkuu puolelta toiselle. Koko aika ajatella, että istuinluut on sulla siellä alustassa. Liikut vähän niin kuin ylös ja sivulle. Vielä kerran kummallakin puolella.
pysäytä sinne keskelle. Tuo kädet sinne polvien päälle ja lähdetään tekemään tällaista pyörivää liikettä. Ajatellaan ensin, että rintakehä menee eteen ja sitten se tulee taakse. Ja taas hengittele. Ja vaihda suunta. Pysäytä sinne keskikohtaan, siirrytään nelinkontin. Eli tehdään vähän samantyyppistä liikettä, mutta konttausasennossa. Eli lähde pyöristää ja sitten koukistaa selkää. Eli kissa-lehmä-liike on tämän liikkeen nimi. Ja voit ajatella vaikka, että sisäänhengitys koukistaa. Uloshengitys pyöristää. Pysäytä sinne keskelle ja tullaan polvien päälle. Mä käännyn tänne päin, niin näkee paremmin. Eli ollaan siellä polvien päällä. Ota toinen jalka sivulle. Kädet voi olla taas siellä lantiolla tai missä mukavalta tuntuu ja lähdetään tekemään tästä vähän niin kuin nytkyttävää liikettä alaspäin. Voit pysäyttää sinne ala-asentoon, tuo sen koukkujalan puoleisen käden sinne polven päälle ja toinen käsi kurkottaa sieltä pään ylitse. Otetaan muutama hengitys tässä. Ja palaa. Hyvä. Tuo polvi sinne lantion alle ja vaihdetaan puolta. Ja lähdet tekemään taas samaa liikettä sinne toiselle puolelle. Hyvä. Ja voit pysäyttää sinne ala-asentoon. Tuo koukkujalan puoleisen käden sinne ja toinen käsi kurkottaa pään yli sinne ylös ja sivulle. Ja hengitä. Ja palaa sinne keskelle. Tehdään vielä viimeinen liike. Tämmönen kyykky. Slaavikyykky taitaa olla jossakin lajissa ja joogassa on sitten malasana joogakyykky. Eli varpaat sinne samaan suuntaan kuin polvet. Ja jos tuntuu, että tämä asento on tosi hankala, niin siellä voi myös olla päkiällä, koska meillä on vähän erilaiset nämä lantiorakenteetkin. Niin toisille helppo lepoasento ja toisille aika hankala asento. Käsillä vähän työntää niitä polvia poispäin toisista, jos se tuntuu hyvältä. Hyvä. Voit tuo sormenpäät alustaan, kääntää varpaat eteenpäin ja rullata itse sinne seisomaan asentoon. Hyvä. Kiitos.